Syksy 2011. Olemme saaneet 10-piikkisen uroshirven kaettua Lylyvaaraan. Metsästyksen johtaja katsoo koordinaatit, laskee piikit, merkitsee päivämäärän sekä ampujan vielä samana päivänä nettiin. Kolarin kunnan, koko kunnan alueen tietokantaan päivittäiseen seurantaan. Hirvi tuli tuolta, emä ja vasa erkenevät tuonne ja tähän se 20 metrin jälkeen kaatui. Hirvi mönkiään kyytiin. Vetolevylle. Muovinen vetolevy toimii hyvin mönkiään perässä. Ruho painaa 220 kiloa. Painoa on tällä hetkellä joku 250 kiloa. Hirvi lähtee tästä valtatien varteen, jossa se siirretään sitten pakettiauton kyytiin. Matkaa hirvikämpälle on noin 15 kilometriä. Saapuessamme paikalle hirvi on jo nyljetty lähes kokonaan. Ainoastaan jalkojen osalta on vielä nylkemistä sekä pää on vielä irrottamatta. Tämän jälkeen punnitsemme hirven, vedämme kiskoa pitkin sen lihavajaan. Vajaan sopii noin 5 hirveä, täyttä ruhoa. Lisäksi 4 hirveä lihakoikussa roikkumaan reunoille. Lihavajaan kautta kulki 26 hirveä vuonna 2011. Poikkijärven erään ennätys tuli lihakiloissa tänä vuonna 2011. Kiitos.